Asemien perusteella. Mikäli olisi päättynyt 1-2, niin olisi tänne pronssille ja voittaja osunut Maurua. Eli näin tiukka oli tänä vuonna. Elikkä oliko ykköset rankattu Ressu ykkösenä vähän ylimielisyyttä kilpailussa vai mikä mahtoi olla syynä? Mutta muistakaa toukokuun eka viikonloppu Ressun lukiossa pelataan SM-kilpailu tässä samassa muodossa, eli 4+1 on siellä joukkueiden koko. Eli Ressu nyt saa sinne varmaan isäntäkouluna joukkueen myös, kuten Maunullakin. Ja saako muualta Suomesta ketään, se on sitten... Voisi puolta joukkuetta osallistua. Me voidaan saada 4. Me voitaisiin 4 saada. Niin, ihan niin monta kuin löytyy, että sinne sinänsä mitään. Ja meillä on helmikuussa Pohjoismaiden kokous tuolla Tanskassa pari kolme niin päästä. Pyritään neuvotella, että miten tuota koulujoukkuetta PM-kisaa voitaisiin saada elpyvää. Mutta se on vähän riitasta Pohjoismaiden liittyen toiminta. Kaikki on eri mieltä nämä. Vaikka on 6 liittoa, niin kaikki on vielä eri mieltä keskellä. Pitemmittä puheitta. Otetaan nämä järjestykseen täältä näin. Selon keskiarvo on ollut 354 voittavalla joukkueella. Ressulaisia tietysti hymyilyttää, että selot ei kerro totku, mutta parhaalla pelaa yli 1000 pistettä enemmän. Odotustulos on reippaasti yli 100, mutta se ei auttanut tänään, eli voittanut joukkue 8 joukkuepistettä ja 12 pelipistettä. Ressu 3, Touko Hanhijoki, Alpi Jokinen, Samuel Perttu. Täytyy sanoa, että se mun oppi 90-luvulla, kun mä olin opettajana siellä koulussa, se on hyvin alkanut tuottaa tulosta, mutta vasta 2010-luvulla. Se tuotti silloin vähän mihkeen, mä voin. Noin, siihen jakaa kuvaan. Me tähän näin kesken, mä menen vähän sivummalle. Joo, on mieluummin pysyä ensin. Te olette pituusjärjestyksenkin valinnut ihan oikein. Tämähän on ihan oikein tää kilpa. Tuosta on hyvä mennä kirjoituksiin sitten, tai yes. Matikassa on täytetty. No niin, eli Ressun ykkösjoukko, maajoukkojen tason pelaajalla vahvistettuna. Ja oikeastaan HVM pelaa. 8 joukkoja 11 pelipistettä joukkoja. Daniel Eveling, Alberto Politian, Nikolas Mylläri. Danielilla on siis PM-paikka. Ja hän joukkoja tavallaan kakkospyörän pelaaja Alberto Politille, eli me lähdemme sinne Tanskaan sitten harjoittelemaan seuraavana vuonna tästä kotimaassa. Olkoon.
koulutettua. Ja sitten kolmantena oli viime vuoden isäntäkoulu. Vähän nihkeästi alussa, eli Maunulan yhteiskoulu Helsingin matematiikkaoppijoukkueella. Marja Larionova, Katariina Larionova, Einari Tuukkanen. Ja sitten Katariina on vähän liian aikaisin tullut tuonne lukioon. Jätät pari vuotta väliin, onneksi olkoon Einari. Ja siihen kuvaan sitten koko köörin tiivistä aavistukseni pahutte paremmin. Tähän pitäisi koulun banderollit olla, kato näin kisoissa, että saataisiin vähän näkyvyyttä. Ja neljäs oli Reppu Pakkonen, joka aloitti periaatteessa aika hyvin, mutta väsähti tokaa kierrosta. Mitä niitä aloitti? Meinasi, että yllättää, kato ykköset rankat. Ja sitten oli Tessi oli viides ja Reppu on kuudes. Kiitokset jatkokoululaisille. Hyvää kotimatkaa ja nähdään koulussa. Lähes.